Rehellisesti sanottuna podcast on nuorille suunnattu podcast, joka... Rehellisesti sanottuna. Tervetuloa Rehellisesti sanottuna podcastiin 4. jaksoon. Ja tänään meillä aiheena on yksin asuminen ja oikeastaan opiskeluiden takia kotolta pois muuttaminen. Ja tänään täällä meillä on vieraana Heli. Terve. Hei, kiitos kun tulit paikalle. Kiitos. Ja lähdetään heti liikkeelle vähän lämpökysymyksistä. Muistatko sä, miltä susta tuntui, kun sun piti pakata sun tavarat ja lähteä pois kotolta opiskeluiden takia? Se oli ihan kauhean stressaavaa. Mä siis muistan, sitä tavaraa oli aivan jäätävän paljon ja piti niinku muistaa silleen, että niinku ihan kaikki kirjoittaa ylös, että mitä tulisi tarvimaan, koska sinne kotiin ei ole hetken tulossa ja takaisin hakemaan mitään. Joo, siis mäkin muistan kyllä itse siis, olinkohan mä 15 just täyttänyt, kun mä muutin siis sisäoppilaitokseen. Niin meillä oli silleen, että meidän piti siis raahata meidän tavaroit joka viikko edestakas, mutta ilmeisesti sulla oli silleen, että sä niinku ihan muutit niinku toiseen paikkaan. Joo, mä muutin, mutta sitten ennen kuin mä muutin tänne Jyväskylään, mä olin vuoden kans sellaisessa sisäoppilaitoksessa, niin sinne kans me rampattiin niinku ees taas aina viikonloppuja ja silleen oli tavaroita mukana, mutta silleen ei tarvinnut olla kaikki kamat mukana. Muistatko yhtään, mikä se fiilis oli, kun sä sit pääsit vaikka sinne ja sit piti laittaa niitä omia kamoja sinne niinku paikoilleen? Se oli vähän niin kuin silleen, että taas täällä silleen, että tehtiin taas kodiksi se paikka. Joo. Mäkin muistan, että siis mulla oli tosi niin kuin jännittyneet tunteet, ainakin ekalla kerralla, kun me mentiin sinne. Joo. Koska meillä oli silleen, mä en tiedä, miten teillä jaettiin esimerkiksi sisäoppilaitoksessa niin kuin vaikka huonekaverit tai että saitteko te olla yksin. Mutta meillä oli silleen, että me ei saatu edes olla yksin. Että meidän piti niin kuin olla ihan ventovieraiden kanssa ja me ei saatu päättää niin kuin ollenkaan. Joo, meillä oli silleen niinku alkuun, niin ne oli päätetty ne huonekaverit ja muut niinku, niiden ohjaajien ja muiden toimesta, mutta sitten niinku, vuoden mittaan niinku, vaihtui huonekaverit ja kämppäkaverit ja tälleen niin useammankin kerran. Okei. Että niinku, sai valita sitten. Oliko sulla sitten millainen fiilis silloin, kun sä niinku, tavallaan tiesit siitä, että sä oot lähes tolleen niinku, pois kotolta, niin olit sä enemmän niinku, innoissaan vai olit sä enemmän silleen kauhistunut, että apua mitä tästä tulee? Mä en tiedä. Ehkä niinku just tuosta keskeltä. Joo. Mä muistan, että mulla oli kyllä sellainen, niin kuin, tiedätkö, sellainen pelonsekainen innostus. Että ei ollut ehkä juuri tuo. Juu. Että tuntuu ehkä siltä, että, niinku, että hei vitsi, tästä muuten voi tulla ihan supersiistiä. Ja että tulee varmasti ihan sikakivaa ja tälleen. Mutta sitten toisaalta mulle ainakin heti tuli mieleen se, että mä joudun luopua siitä mun omasta yksityisyydestä. Ja just se, että kun siellä on tuntemattomia ihmisiä, niin mua jännitti se ihan sikana. Joo, siis kun mä siellä sisäoppilaitoksessa just, niin se pelotti ihan tosi paljon, että kun siellä ei tunne ihmisiä. Sitten tiesi, että niinku pari kaveria on, joiden kanssa voi olla, mutta eipä niiden kanssa sitten tullut ihan kauheana oltua. Et ensimmäiset niinku pari kuukautta mä ehkä vietin siellä niinku vaan silleen omissa oloissani jossain kämpän sohvalla kyhjötin, kun muut oli jossain päärakennuksessa menossa. Okei. Muistatko silloin niinku... Pitikö sinne hakea sinne sisäoppilaitokseen? Joo. Niin muistatko silloin hakiessa, että tajusitko se silloin jo sen, että ai niin muuten, että sinne pitää oikeasti niinku muuttaa? Joo, tajusin, joo. Koska mulla kävi sitten taas silleen, että siis mähän niinku hain sinne urheiluopistoon ja mä kyllä tiesin sen, että, niinku, että joo, että sinne täytyy niinku muuttaa sinne sisäoppilaitokseen. Mutta sitten mä vasta niinku, se konkretisoitu jotenkin siinä, sit kun mä pakkasin niitä mun tavaroita ja olin lähdössä, että ei helvetti, että mä oikeasti joudun tonne. Tiedätkö, niinku, että mä oikeasti joudun asumaan tuolla niinku viikot. Et tuntemattomien ihmisten kanssa silleen, niinku, niin. Joo, niin kuin sä oot puhunutkin. Jep, että mä en pääse sieltä pois. Että se oli mulle sellainen, niinku, että apua, että mä en voi vaan olla silleen, niinku, että hei, mä haluun kotiin. Tai totta kai mä voin olla, mutta sitten esim. Meilläkin oli silleen, että meille tultiin sinne niinku laitokseen. Toi kuulosti pahalta, mutta siis sisäoppilaitokseen. Sinne tultiin siis tosi kaukaa. Et sinne tultiin oikeasti tyyliin, se oli siis Lohjalla eli Etelä-Suomessa ja sinne tultiin Oulusta asti. Niin sieltä ei ihan vaan, tiedätkö silleen soitetaan. Niin, että mä haluan poistua hakemaan. Joo, siis toi meidän sisäoppilaitos, mikä oli, se oli Ranualla, siis sellainen kristillinen opisto. Joo. Niin siis siellä ties, että on samanhenkistä porukkaa, mutta sitä kyllä silti jännitti, että niinku, tuleeko toimeen. Joo, niin ja toi on ehkä vähän eri silleen just tietenkin, että kun te olette siellä just samanhenkisiä, voisi olettaa ehkä, että urheiluopistossakin on, että me ollaan haettu sinne tietystä syystä.
Mutta kyllä on pakko myöntää, että mä kyllä vähän siitäkin järkytyin silleen, että kuinka erilaisia ihmisiä sinne vaikka haki. Tai siis silleen, niin kuin, että jotenkin ajattelin just, että se yhteinen päämäärä on tosi selkeä ja sama ja silleen, niin kuin, että me ollaan tosi samahenkisiä, mutta sinne haki kyllä tosi erilaisia ihmisiä. Ja tosi eri taustoista. Että sekin kyllä vaikuttaa varmasti, että mihin sä niin kuin haet. Jep. Miten sitten sä oot muuttanut toisenkin kerran niin kuin opiskeluiden perässä ja silloin sä et mennyt sisäoppilaitokseen, niin minne sä menit silloin opiskelemaan? Mä tulin tänne Jyväskylään. Mä menin asuntolaan asumaan ja niin. Se oli siis sellaista asuntolaelämää. Mä olin siellä vuoden. Ja se oli sellainen kiva välipysähdys tavallaan sen asumisen osalta, että niinku oppii huolehtimaan itsestään ja tekee ruokaa ja tälleen, mutta silleen se oli tosi outoa. Mä en niinku tykännyt siitä oikeastaan. Okei. Millainen asuntola teillä oli, koska mä oon niinku tuolla Etelä-Suomessa just, niin on tosi pieniä asuntoloita ehkä siellä, missä mä oon ollut, mutta ainakin mun käsityksen mukaan, eikö teidän asuntola ollut aika iso? Joo, se on aika iso ja sitten siellä niinku suurin osa huoneista on 2 hengen huoneita, mutta sitten mä niinku sain erityisjärjestelyjen myötä 1 hengen huoneen. Mä en olisi varmaan selvinnyt sitä vuodesta, jos en olisi saanut sitä niistä omaa huonetta. Niin. Joo. Oliko teitä, osaatko sä yhtään arviolta sanoa, että kuinka paljon teitä oli siellä? Ei mitään kärryä. Ei mitään kärryä. Siis kun mä en ollut tekemisissä niiden muiden opiskelijoiden kanssa missään määrin. Ja silleen niinku, niitä huoneita oli monta käytävällistä ja monta kerrosta. Ei mulla mitään kärryä. Joo. Ja sä menit opiskelemaan ammattikouluun, eikö vaan? Niin eikö se ollut siis silleen, että siellä asuu kaikki, ketkä opiskelevat niinku lukiossa tai ammattikoulussa? Joo. Että se oli niinku toisen asteen asuntola ja teitä oli ihan sikan siellä? Joo. Oliko teillä sitten siellä millaisia järjestelyitä, että esimerkiksi just sä sanoit, että sulla oli niinku oma huone, mutta oliko se silleen, että sinne sai niinku nimenomaan muuttaa asumaan, että sieltä ei tarvinnut niinku raahata omia kamoja pois? Ei tarvinnut raahata omia kamoja pois, mutta itsensä piti raahata pois. Okei. Eli niinku silleen niinku lomilla siellä ei saanut olla ja sitten viikonloputkin, jos siellä halusi olla, niin piti olla erityisjärjestelyjä ja silleen niinku tarkka syy, että miksi siellä pitää olla. Tai haluaa olla. Että mulla oli pitkä matka, niin siis se oli se mun syy, että mä saan olla siellä viikonloput. Okei, niin eli se oli vähän niin kuin silleen, että joo, että te asutte niin kuin siellä ja te oikeasti nimenomaan tuotte teidän tavarat ja kaikki, mutta sitten toisaalta sinne ei, oliko se niin kuin sen valvonnan takia tai jonkun? Joo, valvonnan, joo. Että sitten ette voinut niin kuin tavallaan, kun te olette alaikäisiä, niin jäädä sinne viikonlopuksi, joo. Miten sitten, kun sä olit siellä viikonloppuun, niin oliko siellä joku niin kuin tyyppi? Vai oliko se sitten vaan niin kuin ei ollut viikonloppuna ketään. Okei. Silleen valvoja, että niinku, siellä oli jotain muita niinku, oppilaita, opiskelijoita siis kanssa, mutta ei niinku ollut valvojia. Okei, mielenkiintoista, koska sitten meillä esimerkiksi oli silleen, että meillähän oli asuntolavalvojat siellä ammattikoulun aikaa ja ne oli siis oikeasti pelottavia. Mä en tiedä, oliko teillä, mutta meillä oli tosi pelottavia ja itse asiassa sitä kutsuttiin, olikohan se joku Jusattiin, joku tällainen. Oli se meidän niinku valvontaporukka. En nyt ole ihan varma. Joo, mutta tuolla asuntolalla oli niinku silleen, että ne niinku katto valvontakameranauhoitteita sit varmaan niinku kämpillään niin. tai muuta. Ja sitten mulle tuli niinku joskus viestiäkin, että hei, kukas tää tyyppi on, joka on niinku tullut tänne, että mun kanssa silleen. Joo, siis ne kattoo valvontakameranauhat. Häh? Niin, että ne niinku, vähän niinku kattoo ne sitten niinku viikonlopun jälkeen silleen, että hei, että kuka tää on. Mitä ihmettä? Joo. Okei, toi on pelottavaa. Niin on. Toi on pelottavaa. No miten sitten esimerkiksi kaikki niinku pyykit sun muut? Et meillähän siellä, niinku, kun mä asuin siellä urheiluopistossa, niin meillähän siellä ei ollut edes niinku välttämättä mahdollisuutta pestä. Et mun mielestä siellä oli yksi paikka, missä pystyi pesee ja sekin maksoi. Että siis silleen, että niinku, meillä ei ollut mitään mahista tavallaan sen viikon aikana oikeasti niinku, tehdä tavallaan tällaisia normikotihommia. Et se oli ehkä siitä kiva, mutta sitten taas siitä vähän niinku jopa huono, että me ei opittu oikeasti ehkä silleen itsenäistymään kunnolla. Et meillä oli silleen, että me asuttiin ensinnäkin niin kuin soluissa. Ja soluhan on vähän eri kuin, niin kuin normi sellainen niin kuin kämppis. Tai mikä tämä on siis niin kuin asuntola. Niin, että meillä oli silleen, että meillä on niin kuin yhteinen pikku keittiö, yhteinen pikku jääkaappi ja yhteinen sellainen pikku niin kuin olotila tai sellainen. Että siis siellä oli kirjallisesti yksi pöytä. Ja sitten meillä on niin kuin ne huoneet. Jokaisessa huoneessa asuu joku niin kuin 2-4 henkeä. Ja me ollaan niinku kirjaimellisesti yhdessä huoneessa. Niin meillä oli vähän eri, että sit meillä ei esim. Siellä ollut silleen, että meidän olisi itse tarvinnut niinku vaihtaa lakanoita tai siivota sen kummemmin. Että totta kai aina kun lähti, niin piti katsoa, että roskat on viety roskiin ja ei ole mitään silleen, että sotkettu tai muuta. Mutta sitten niinku, muuten kaikki hoitu, niinku muut jutut.
Joo. Meillä oli niinku tuolla kristillisellä, tuolla aika samalla lailla, mutta sitten meillä piti siivota niinku kaikki puhtaaksi. Pinnat ja muut niinku perjantaina puhtaaksi, koska siellä on niinku sitten viikonloppukursseja ja tälleen. Joo. Mikäs tää oli? Tää on niinku sun pointti. Niin siis se, että miten teillä esim. Hoitu noi niin. pyykit ja muut. Pitikö teidän itse tehdä ne vai sitten, että oliko se just silleen, että sä raahaat niitä sit edestakas, niitä likaisia ja puhtaita? Joo, siis siellä oli silleen, että pyykit sai pestä siellä, mutta se makso oli 2 euron, koneellinen tai jotain. Mutta sitten mä raahasin niitä niinku edestakaisin. Joo. Miten sitten ammattikouluaikaa asuntolassa, niin oliko siellä sit mitkä järjestelyt tai oliko siellä mahdollisuutta käydä pyykkäämässä? Joo, siellä asuntolalla sitten oli niinku pyykkitupa ja siellä niinku ilmaiseksi sai käydä pesee pyykkiä. Okei. Miten sitten esimerkiksi huoneet? Kävikö teillä joku siivooja siellä vai pitikö te itse huolehtia? Itse piti huolehtia siivoukset, mutta se oli aivan kamalaa, kun oli siivoustarkastukset siellä. Mitä? Joo. Siis kävikö teillä niinku joku silleen, että et sä tyyliin tälleen näin pyyhkii sitä pöytää, että täällä on vähän pölyä? Joo, kirjaimellisesti ikkunalaudalta niinku sormella testattiin, että onko niinku pölyä siinä. Ja sit niinku, joo. Häh? Joo. Siis toi on ihan sairaan ahdistavaa. Joo, on. Häh? Mitä sit siitä koitu tavallaan? Jos sulla oli siellä pölyä, niin mitä siitä tuli niinku pöydälle, ne jätti sellaisen lapun, mihin ne oli ympyröinyt silleen, että niinku, mitkä on hoitamatta ja kirjoittanut siihen alle jotain, että niinku, hoidappa tai silleen muuten. Mutta ei siitä silleen muuten tullut sanktiota. Häh? No mutta onhan toikin nyt jo ihan kauheata. Aivan kamalaa. Tai siis silleen, että eihän kukaan nyt tuu mun kotiinkaan tehdä niin. Pyykimään se. Niin. Okay. Ja se oli joka viikko. Joka viikko piti siivota. En mä nykyään siivaa niinku ikinä. niin. Ei, mutta siis oikeasti siis joka viikko. Eli siis oliko se silleen, että teille ilmoitettiin etukäteen ja millä ne niinku tuli sinne sisälle? Et tuliko se niinku omilla avaimilla? Joo. Torstaisin oli siivoustarkastuspäivä. Ne niinku sitten päivän mittaan kävi tarkastaa sen huoneen omilla avaimilla. Ja sitten mä niinku monesti hankkiudun aina sitten niinku torstaisin lähes koko päiväksi silleen pois sieltä huoneesta. Niin no niinku... ai jaa. Siis sehän olisi ihan hirveetä, jos sä oot sieltä, että sä niinku, ihan sama mitä sä teet. Siis niinku oikeasti ihan sama mitä sä teet. Mietitään nyt vaikka, että sä oot jossain kakkalla ja sit sinne niin. tullaan yhtäkkiä silleen, että hei mä nyt tulin tarkistaa tän. Niin, mä mietin. Ihan kauheeta. Mitä ihmettä. Mä en olisi pystynyt olemaan. Siis mä en rehellisesti. Joo, ja se oli yksi suurimmista syistä, miksi mä sitten tälle lukuvuodelle niinku etsiskelin vuokrakämpän. Okei. Eli sä et nyt enää asu sit asuntolassa? Joo. Okei. Toi on kyllä aika hurjaa, koska niinku meillä ei ehkä ollut tollaista. Että kyllähän mekin saatiin sit sanktiota siitä, jos oli niinku jätetty siivoamatta, mutta se oli ehkä enemmän sellaista yleistä, tietsä silleen, niinku, että nyt oikeasti panostatte siihen siivoamiseen. Mutta ei meidän huoneet kyllä tolleen niinku tarkistettu. Että kyllä ne esim. Sen viikon aikana oli ihan hirveässä kunnossa. Että sitten me vaan siistittiin se niinku ennen kuin viikonloppu tuli. Okei. Joo, mielenkiintoista. No oliko sinulla sitten jotain sellaista asiaa, mikä sua niinku yllätti ihan niinku ensimmäisten viikkojen aikana, kun sä olit muuttanut tavallaan omilleen tai sinne asuntolaan? Jos mietitään nyt sitä aikaa, kun sä olit ammattikoulussa, niin oliko sinulla jotain sellaisia juttuja, mitkä oikeasti niinku yllätti? No mä muutin maalta kaupunkiin, niin siis se kulttuurisokki oli aivan järkyttävä. Okay. Siis niinku oikeastaan kaikki yllätti. Okei, haluatko avata niinku enemmän, että oliko jotain tiettyjä juttuja? Mitkä oli? Siis ensinnäkin se, että missään ei ollut pimeätä. Ikinä missään ei ollut pimeää. Ja niinku, sitten liikenne, sitä oli aivan koko ajan. Silleen metässä kasvaneena, niin ei. Joo. Sitten kanssa se, että niinku, metsä oli tosi kaukana. Mä asuin niinku, kyllä niinku, Harjun lähellä. Että siitä olisi päässyt mehtään, mutta ei se ole oikeita mehtää. Joo, ei, siis ei nämä kaupunkimetsät on, mä oon ite kanssa. Nämä on puistoja. Siis, joo, mä oon ite kanssa silleen, en ole landelta, mutta voisin sanoa, että on niinku, tiedätkö, lande ja kaupungin välimaastosta. Mä oon sellaista ei nyt kylä, mutta siis sellainen niinku pieni kaupunki, missä on paljon metsää ja niinku järveä ja kaikkea. Niin kyllä mullekin oli siis, kun mä muutin ensimmäisen kerran niinku pois Lohjalta, niin mä muutin Turkuun. Ja voin sanoa, että se Turku oli kyllä vielä pahempi kuin tää Jyväskylä. Voi kuvitella silleen, Jyväskylä on suhteellisen metsäinen kaupunki, mutta silleen niinku... Joo, siis niinku toi on kyllä kans niinku hyvä pointti silleen just, että kun muuttaa vaikka opiskeluiden perään jonnekin, niin sit joutuu ehkä tekemään sellaisia valintoja just esim. Niinku just toi, että mullakin esimerkiksi niinku, kyllä se järkytti vähän, kun mä sinne Turkuun menin, että kuinka oikeasti iso kaupunki se sitten loppupeleissä on. Tai ehkä silleen jotenkin niinku just toi, että kun sä puhuit siitä, että ei ole vaikka pimeätä ikinä, niin se on kyllä oikeasti totta kaupungeissa siis silleen niinku, että jos sä oisit halunnut, tiedätkö, mennä vaikka iltakävelylle pimeeseen, niin ei se ole mahdollista. Se ei ole mahdollista. Silleen niinku,
ne katulamput tunkee joka paikkaan ja sitten vaikka olisi vaikka ei olisi valoja lähellä, niin sitten se valosaaste on pilvissä ja joka paikassa muualla. Jep, joo. Ja sitten just se, että niinku, siis liikennehän on ihan eri. Et meilläkin siellä esimerkiksi, missä mä asuin lapsuuden, niin joukkoliikenne on niin aivan surkea. Sitä ei niinku käytännössä ole siellä. Mutta sitten esim. Täällä, niin täällähän menee busseja niinku jatkuvasti. Joo. Niin toikin on mun mielestä yksi iso ero, minkä mä ainakin huomasin silleen, niinku, että en mä edes ajatellut aikaisemmin, että vois vaikka mennä bussilla jonnekin. Että kyllä mä niinku kävelin. Joo, sama. Silleen mähän kävelin joka paikkaan ja silleen mä en tajunnut sitä, että kuinka paljon niitä busseja oikeasti liikkuu. Silleen ne pysähtyy joka pysäkille ja ottaa kyytiin. Jep. Silleen tottunut tulla korvassa, että 2 kertaa päivässä kulkee bussia. Jos et ehdi kyytiin, niin voi, että oota seuraavan päivän tai oota ensi viikkoon vaikka. Niin, jep, joo. Ja meilläkin niinku siellä Lohjalla, tää nyt kuulostaa siltä, että Lohja on joku ihan, tiettäkö, niinku pikkukaupunki, mutta kun se siis oikeasti, jos miettii tälle jälkeenpäin sieltä, kun on nyt lähtenyt pois, niin onhan se siis ihan siis niinku mini. Tai siis silleen, niinku, että eihän siellä ole mitään. Niin kyllä siis mä muistan, että sielläkin just tavallaan niinku ison eron teki ehkä se, että Lohjalla kaikki tuntee kaikki. Kaikki tiedät, tuntee kaikki, mutta sitten kun mä muutin Turkuun tai nyt niin kuin 2 vuotta sitten Jyväskylään, niin siis mä en tuntenut täältä ketään. Ja kukaan ei niin kuin tuntenut mua. Niin miten esim. Toi silleen, oliko se sulle helpotus vai oliko se enemmän sellainen, että voi ei, että ei ole niin kuin ketään? Että tuliko niin kuin yksinäinen olo? Mä en muista ihan tarkkaan. Varmaan tuli tosi yksinäinen olo ja mähän haudoin sitä silleen, että kun heti ei saanut koulustakaan tietenkään kavereita ja tälleen, niin se oli sellaista vähän synkkää se syksyn aloitus varsinkin. Joo. Mitä sä sitten sanoisit, että oliko se silti tavallaan niinku kannattava päätös muuttaa pois sieltä omasta kotikaupungista? Joo, todellakin. Ei kaupungista, kunnasta. Ei kun kunnasta, niin. Mutta silleen, että sä sanoisit, että se on niinku, se oli hyvä päätös. Kyllä, oli. Niinku opiskelevien kannalta ja haaveiden kannalta ja kaiken kannalta. Silleen, että saa oman pääkopankin järjestykseen ja tälleen kaikki. Joo. Mä siis yhdessä jaksossa puhunkin siitä, että mä en ikin kerennyt, kun mä hain opiskelemaan, niin miettii sitä oikeasti, että hei mun kaverit saattaa jäädä niinku tänne, että mä itse lähden vaan huitelemaan jonnekin. Että kun mä menin opiskelemaan sinne sisäoppilaitokseen, niin eihän siellä ollut ketään, ketä mä tunsin ja mä olin tosi yksinäinen. Mutta silti se ehkä niinku kokemus siitä itsenäistymisestä ja sellaisesta, niinku, että se oli ihan niinku uskomaton tunne, kun sä itse voit päättää vaikka, että monelta sä meet sinne asuntoon takaisin. Tai silleen, että okei joo, asuntolossa nyt oli tietyt säännöt, mutta niitä nyt ei ehkä ihan aina noudattanut niin kuin piti. Mutta siis silleen tavallaan, että tiiäks, niin kuin se valta oli sun käsissä. Mulla toi on tullut vasta tänä syksynä, kun silleen asuntolassa sitä valvottiin aika tarkkaan, että niinku oli tietyt ajat, mihin piti tulla kämpille ja näin. Mutta sitten tänä syksynä, kun mä oon ollut vuokra-asunnossa, niin silleen mä oon käynyt keskellä yötä yökävelyillä ja se on ollut ihan parasta. Joo, ja sitten ehkä toikin silleen kompensoi, että vaikka just nimenomaan sä muuttaisit sellaiseen paikkaan, missä ei ole ketään, ketä sä tunnet, tai ketään, kenelle sä voisit jutella, niin kun sä saat sitä sun omaa aikaa ja sellaista itsenäistä aikaa, niin se on oikeasti aika kivaa loppupeleissä. Jep. Tai niin silleen, että mä en luopuisi siitä sitten taas enää niinku. Jep. Mä en menisi mistään hinnasta enää mihinkään sisäoppilaitokseen tai asuntolaan tai mihinkään, missä on niinku kotiintuloajat tai jotain. Tai siis ylipäätänsä mä oonkin jo miettinyt sitä, että mä en menisi siis kotiin. Tiedätkö, silleen, niin kuin, jos ei olisi oikeasti pakko. Että totta kai se olisi ihanaa taas asua kotona siinä mielessä, että kaikki tehdään valmiiksi. Ruuat ja... Niin, mutta se itsenäistyminen ja se itsenäisyys on oikeasti niin jotenkin arvokasta mulle. Ja mä arvotan sen niin korkealle omassa elämässä, että mä voin ihan oikeasti itse päättää, mitä mä teen, koska mä teen, mitä mä syön ja muuta. Että mä en kyllä luopuisi siitä. Joo. Silleen, se ei ole mulle ihan niin tärkeää, mutta just se, että niinku saa lähteä ihan milloin haluaa minne suuntaan vaan, vaikka kävelemään, niin se on tärkeää. Tai se on tärkeintä. Jep. Juu. Ja sitten tavallaan sekin, että esim. Niin nyt, niin koet sä, että sä oot vaikka sit niin kumminkin saanut niitä kavereita ja löytänyt niitä ihmisiä täältä Jyväskylästäkin, että vaikka sä muutit tänne niin, että sä et tiennyt ketään, niin onko sit silti syntynyt niin sellaisia yhteyksiä? Joo, on todellakin. Siis, mä oon niin kiitollinen siitä, että mä lähdin tänne, uskalsin lähteä silleen, ei ollut alussa ketään kavereita eikä silleen ketään tuttuja, kehen olisi halunnut ottaa yhteyttä, mutta sitten pikkuhiljaa alkoi tulla niitä ihmisiä ja kavereita. Jep.
Ja toi on just ehkä silleen, mitä varmaan monet nuoretkin miettii, että kannattaako uhrata vaikka kaverisuhteita tai sitä, että sä et enää niin kuin pääse niitten kanssa joka viikonloppu hengaa tai tiedätkö silleen, että sä oot niistä tosi erillään tai vaikka perheestä. Mutta kyllä mä sanon, että siinä vaiheessa, kun itse ainakin lähti eri kaupunkiin, niin siinä vaiheessa kyllä huomasi ne oikeat ystävät. Ja siinä vaiheessa myös siis omat välit omiin vanhempiin tai omaan perheeseen parani huomattavasti. Mulla on aivan todella samat kokemukset. Siis pitää tuohon niinku ystävyyssuhteisiin sanoa, että ne vanhat, ne unohtuu suurin osa, mutta sitten jotkut, ne kaikista tärkeimmät, ne kaikista rakkaimmat ystävyyssuhteet, niin ne pysyy, koska ne on jo niin hyvin rakennettu. Että niinku videopuhelut ja tällaiset onneksi on keksitty. Jep, ja sitten muutenkin just ehkä se, että varsinkin niin kuin monet saattaa ajatella silleen, että jes, että nyt tää on mun hetki, kun mä pääsen pois kotolta, että vaikka jos on sellainen tilanne, että vanhemmat ärsyttää tosi paljon tai tiiäks, niin kuin, että on ahdistavaa olla siellä kotona, niin se tekee ihan hyvää ja sitten niin kuin oikeasti onhan se silleen, tietenkin mä itse toivoisin, kun mä oon niin nuorena just muuttanut itse pois just 15-vuotiaana ja sen jälkeen mä en ole asunut enää niin kuin kotona. Niin toivoisin, että nuoret ehkä jaksaisi niinku odottaa, että jos et sä lähde vaikka opiskelemaan minnekään kauas, niin koita vaan niinku kestää. Tai siis silleen, niinku, että koitat vaan niinku päästä sen niinku läpi, ja silleen, koska oikeasti se on rahallisesti sitten taas niin iso hyöty asua kotona. Mutta jos sulla on sellainen tilanne vaikka, että oikeasti vanhempiin on välit tosi tulehtuneet ja se kotona asuminen ei ole niinku kivaa ja se niinku ahistaa ja aiheuttaa niinku oikeasti tavallaan enemmän negatiivista kuin positiivista, niin lähde rohkeasti, koska se voi oikeasti muuttaa teidän välit niinku tosi paljon parempaa myös. Joo, mulla on samaa kokemusta kanssa, että niinku, kun lähtee, niin jotenkin vanhempien kanssa välit muuttuu sellaisiksi läheisimmiksi ja niinku keskustelevaisemmiksi. Jep. Ja se keskusteluyhteys vähän niin kuin palaa. Jep. Tai silleen, niin kuin, että huomaankin, että hei ne oikeasti välittääkin. Tai että hei, et ei ne oikeasti niin kuin olekaan niin ärsyttäviä. Mä ainakin huomasin ton, että ei ne olekaan niin ärsyttäviä. Joo, tai sama. Niin kuin, että ei ehkä niiden pointit ole ollutkaan niin kuin tavallaan vaan kiusatakseen mua tai niin kuin ärsyttääkseen mua, vaan että ne on oikeasti halunnut mulle hyvää. Ja sit niitä osaa ehkä just arvottaa eri tavalla. Plus, että sit noi kaverisuhteet, niin kyllä mä väitän, että kyllä mun kaverisuhteet niin kuin vahventu. Ja ainakin tiesit just sen, että niinku, ketkä on niitä, ketä oikeasti haluaa pitää elämässään. Jep. No miten sitten, jos puhutaan vähän rahasta, niin miten sanoisit, että oliko kova paikka siinä vaiheessa, kun piti itse rupea hoitaa omat raha-asiat, kun muutti omille? Ei kauhean kova. Mulla oli hyvät tulot ja tuet ja kaikki tällaiset, niin siis mä pärjäsin tosi hyvin ja jäi säästöönkin ja kaikkea tällaista. Joo. Niin siis se ei ollut mulle vaikeaa. Joo. Onko sulle opetettu kotona rahan käyttöä kuinka hyvin tai silleen, niin kuin, että, koska siis mä oon sitten taas ihan yö. Että sä oot niinku se päivä ja mä oon yö. Että mullahan meni sit kaikki niinku. No siis meillä kotona on niinku ollut aina silleen, että niinku kannattaa säästää ja kannattaa olla niinku puskuria ja kaikkea, että niinku tällaista. Että turhuuksiin älä käytä rahaa, jos niinku ei oikeasti ole sitä rahaa käytettävissä. Niinku mun mielestä se on aika hyvin. Se on kyllä, toi on tosi hyvin sanottu. Joo, mulle on niinku äiti varmaan neuvonut sellaisen, että niinku tehdä lista asioista, mitä sä haluat. Ja sitten niinku tärkeysjärjestykseen ne. Ja sitten sitä mukaan, kun tulee ajankohtaiseksi, niin sä katot sieltä joku asia, minkä sä voisit ostaa. Ja sitten ostat sen silleen, että se on niinku harkinnanvaraista oikeasti. Jep. Mutta kyllä mä sanon, että yksin asuminen, niin ei kannata pelätä liikaa. Että kyllä se kaikki järjestyy ja silleen just tavallaan esimerkiksi raha-asiatkin ja muutkin, niin kyllä ne siitä niinku sit lähtee. Että joko silleen, että sen osaa jo niinku valmiiksi silleen vähän, tai sitten niinku minä, että sit oppii niinku kantapään kautta. Ja voin sanoa, että edelleenkin tietyissä tilanteissa on haastavaa just niinku miettiä sitä omaa rahan käyttöä, mutta pikkuhiljaa niinku paremmaksi koko aika. Joo. Ja nyt olisi taas haasteen aika, ja tänään meillä on red flag vai green flag. Eli onko hyvä juttu vai huono juttu. Ja ensimmäisenä, syö viikon vanhaa jääkaappiruokaa, koska ei jaksa mennä kauppaan. Red flag. Joo, se on pilalle mennyttä siinä vaiheessa. Eli mieluummin käykää kaupassa ja tehkää uutta ruokaa, kun syökää samaa ruokaa, mikä on viikon pakastimeen. Niin, toikin on hyvä. Mutta joo, kyllä mäkin sanon, että red flag. Kyllä täytyy, mä tiedän, se saattaa oikeasti keduttaa mennä sinne kauppaan ja ostaa ja käyttää rahaa siihen ruokaan. Mutta käykää kaupassa, tehkää ruokaa ja
syökää tuoretta ruokaa, ei homeesta. Red flag vai green flag? Pitää laskuista ja vuokrasta kirjaa. Green. Toi olisi tosi hyvä. Green flag. Kyllä mäkin sanon, että se on green flag. Onko sulla jotain perusteluita, että miksi? Siis budjetointi. Silleen sä tiedät, mihin sulla menee rahat. Ja sä pystyt laskemaan silleen, että mihin sulla sit jää varaa. Jep, toi on kyllä totta. Ja muutenkin silleen, että jos numerot ei ahista, niin tehkää toi oikeasti. Koska mulla on sitten taas sellainen, että mua ahistaa ihan hirveästi nähdä niitä numeroita. Että mulla on joku sellainen päähänpinttymä siitä, että mua niinku alkaa heti ahistaa niinku kaikki tollaset. Että esimerkiksi kun lasku tulee, niin joko se on niin, että se on siellä mun pöydän nurkassa niinku sen viikon. Ja sitten kun mun on pakko maksaa, sitten mä maksan sen. Tai sitten niin, että heti kun se tulee, mä vaan revin se auki ja äkkiä. En edes yli katsoa oikeasti, mitä siinä on. Koska mua ahistaa niin paljon. Että tää on kyllä sellainen, mitä mun pitää harjoitella. Mutta jos pystyt, niin toi on oikeasti tosi green flag. Mäkään en tee mutta silleen mä ajatustyönä teen sen, että niinku, mulla menee tämän verran tähän ja tämän verran tähän ja sitten mulla jää tämän verran. Silleen, se on ajatuksenkin tasollakin ihan ok. Joo. No miten sitten tää red flag vai green flag? Siivoo vasta, kun on pakko. Mikä on pakko? Varmaan, että joku tulee kylään ja sitten siellä ei voi olla ihan hirveä kaos. Mun mielestä toi ei ole kumpikaan. Silleen mä teen itse ja mun mielestä se on ihan ok. Eli ei ole red flag tai green flag. Okay. Mun mielestä on vähän enemmän ehkä red flag kuin green flag siinä mielessä, että jos miettii sitä, että sunkaan asuu joskus joku, niin se voi olla, että jos sä ikinä et siivoo sun kotia ja kämppää, niin sillä toisella menee hermot. Et siihen nähden tavallaan, että silloin kun sä asut yksin, niin aivan sama, tiedätkö, niin oikeasti aivan sama, että miten sä haluat asua. Mutta sitten kun sulla on toinen ihminen siellä, niin sitten siivoo ennen kuin tulee se riita. Joo. Mun perustelu on tää. Eli enemmän red flag kuin green flag, mutta toisaalta jos sä asut yksin ja sä haluat asua niin kuin silleen, että sä et siivoo, niin mikäs siinä? Red flag vai green flag? Elää pelkillä kahvilla ja välipaloilla. Red. Terveys. Joo, kyllä mä sanoin, että red flag. Ruoanlaitto on välillä perseestä, mutta sitä pitää tehdä. Koska, kyllä. Niin, koska sä tarvitset ruokaa, että sä jaksat ja niin kuin, muutenkin ruoka tekee iloiseksi oikeasti. Jep. Kun sä saat tehtyä jonkun hyvän ruoan ja sit sä nautit siitä, niin se on täydellistä. Se myös kasvattaa itseluottamusta ja sellaista niinku arvostusta itseensä. Jep, kyllä. Mahtavaa. Oliko vaikeita kysymyksiä? No, vähän sitä sun tätä. Joo, kyllä mullakin silleen niin oli tietyllä tavalla aika selkeät, mutta sitten esim. Toi herätti kyllä mietteitä toi just tavallaan yksin asuminen ja just se, että onko silloin, kun sä asut vaikka just yksin, niin onko sun oikeasti pakko siivota niin kuin jatkuvasti? Niin, mä oon sitä mieltä, että ei. Niin, kun ei munkaan silleen. Mutta siis jos sä itse pystyt elämään siellä ja sulla ei tule ketään ikinä käymään, niin ei se haittaa silleen. Niin. Siivaa hyvänä aika, jos sulle tulee joku käymään. Niin, ja tavallaan silleen, että kunhan se tavallaan perushygienia on kunnossa, että ei ole mitään rottia nurkissa, niin sitten kaikki on hyvin. Mut sit, jos sä asut lemmikkirotta. Niin, mutta jos sä asut jonkun kanssa, pidä huoli silloin siitä, että teille ei tule riitoja vaan sen takia, että sä et niinku halua silloin sä siivoat myös sen toisen takia, tai niinku hyväksi, etkä vaan niinku itse sen takia. Jep, nimenomaan. Mutta hei, aivan mahtavaa. Vielä viimeinen check-out-kysymys. Mitä sä haluaisit, että nuoret muistaa tästä aiheesta tai että niillä jää niinku mieleen yksin asumisesta ja siitä, että kannattaako lähteä vaikka yksin asua, kun opiskelee? Mä oon sitä mieltä, että kannattaa ehdottomasti. Jos se ala kiinnostaa, jos ei niinku lähempänä ole mitään, niin siis lähtee vaikka toiselle puolelle Suomea, että se kyllä niinku antaa itsensä takaisin ja ainahan voi palata. Jep, mä oon samaa mieltä ja mä haluan, että nuoret muistaisi sen, että sieltä pääsee myös takaisin. Että vaikka sä lähet maailmalle, vaikka sä kokeilet, niin ainakin mulle on aina sanottu, että sinä pääset takaisin kotiin, jos siltä tuntuu. Ja mä toivon, että niin kuin muidenkin vanhemmat on sellaisia, että ne ajattelee näin. Mutta kyllä mä uskon, että lähes aina se tilanne on se, että kyllä sä niin kuin pääsit takaisin. Jep. Niin lähtikää kokeilemaan rohkeasti, jos se tuntuu siltä, niin kuin, että sä haluaisit kokeilla sitä, niin kokeile. Älä stressaa liikaa ja muista tehdä ruokaa. Joo, muista tehdä ruokaa ja hyvää ruokaa. Niin. No niin, aivan mahtavaa. Hei, kiitos paljon, kun sä olit vieraana. Oi ihanaa, kiitos. Tämä oli ihan mahtavaa. Ihana kuulla. Kiitos, kun kuuntelit tämän jakson ja mennään ensi viikolla. Moi moi! Hei hei!